me tehdään nyt vesihaastevideo. Aloitetaanko? Joo. Eli se haaste menee silleen, että me otetaan suu täyteen vettä. Sitten toinen naurattaa ja yrittää saada silleen, että sylkäisee ne vedet pois. Okei. Eli aloitetaan. Otetaan kivipaperisakset. Joo. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Waiting. Eli minä aloitan. Minä otan suuni täyteen vettä. Sitten me voi ruveta naurattaa. Paska. Vittu, perkele. Tämä alkoi koskea tänne muskiin. Sitten mä. Okei, eli lyyti. Okei, eli nyt siinä silleen, että sinä näet kamerassa näin. Nyt minä aloitan no. Elää kameraan, voi! Ei. Voi vittu. Voi ei. Okei, eli tämä haaste oli tässä ja se on moikka! Heippa!